Sähköavusteisuus on tulossa vahvasti myöskin tällaisiin käyräsarvisiin maantietyyppisiin pyöriin. Katsotaan tänään erinäköisiä lähestymistapoja ja mitä käytännön eroja niillä on. Niin morjesta. On tällä reissussa päässyt ajelemaan Scottin erinäköisillä sähköavusteisilla pyörillä, jotka on siis tarkoitettu tämmöiseen maantiegraveliajoon. Tässä on ensinnäkin Scott Addict RC E-Ride, eli siinä on Maalen X20 takanapamoottori. Ja tämä toinen on puolestaan Scott Solase E-Ride gravelpyörä, jossa onkin sitten TQ:n HPR 50 keskimoottori. Kummastakin pyörätyypistä löytyy vielä useita malliversioita tästä Solasesta. Tämä on 30, missä on mekaaniset vaihteet, 20 on sitten sähkövaihteet ja 10 tulee chippi, hiilari, kiekot ja niin edespäin. Samoin tuosta Addictista löytyy eri versioita. Tämä on nyt 105 sähköisellä osasarjalla. Mutta niin kuin tämä sähköavusteisuus, joka tässä on pääfokuksessa tällä kertaa, niin se on aina niin kuin kummassakin mallisarjassa niissä eri versioissa samanlainen. Voimasiirtoratkaisuhan näissä on luonnollisesti kanssa eri, eli tuossa maantiepyörässä on 2 eturatasta 2x12, kun tässä on 1x12 tässä gravelissa. No tämmöinen pyörähän on siinä mielessä vähän ristiriitainen niin sähköavusteiseksi, että sillä tyypillisesti ajetaan myös nopeuksissa yli 25 km tunnissa, jolloin sitä avustusta ei ole. Eli sen jälkeen siitä sähkömoottorista ja akusta ei ole muuta kuin rasitetta, jonka takia sitä painoa pitäisi saada niin mahdollisimman ajaksi, jotta se olisi niin järkevää ajaa myöskin silloin. Ja tässä mielessä tämä Addicti maantiepyörä onkin niin hyvä, varsinkin noilla maantien renkailla, niin tämä rullaa erityisen mainiosti ja moottori ei tuo niin sinne tilanteessa mitään vastusta. Mutta kyllä tuossa napamoottorissa on taas niin omat haasteensakin siinä mielessä, että ainakin näillä tehdasasetuksilla, niin kuin tämä pyörä on ollut, mä en päässyt siihen appiin käsiksi, niin se on jotenkin, vaikka siellä pitäisi olla niin momentin tunnistin tuo keskiössä, niin se on kuitenkin aika semmoinen brutaalisen käytös, että se on vähän niin kuin on-off-tyyppinen silti. Että se pienenkin avustustaso on aika iso, ja kun se tulee päälle ja pois, niin se on niin kuin ihan selvä porras siinä. Tämän moottorin sanotaan oppivan käyttäytymistä kuskilta, mutta en päässyt sellaista ominaisuutta tässä todentamaan. Ehkä hienoin ratkaisu tässä on kuitenkin toi pikaliitin systeemi, millä toi perinteinen langotusongelma takanapamoottorille on ratkaistu. Ulkonäöltähän tämä menee ihan maantiepyörästä, että se pieni vain 240 wattituntinen akku on tuossa viistoputkessa. Ja tosiaan kun se moottorin tuo navassa, niin tätä ei välttämättä edes huomaa, että tämä on sähköavusteinen. Paitsi sitten kun se avustus on töissä, niin kyllähän se semmoista pientä hurinaa pitää, että äänestä sitten korkeintaan kärähtää. Moottorivääntö on 55 Nm. Ja jos sitten pompataan tähän gravelivehkeeseen, niin tässä on 50 Nm tosiaan tämä TQ:n paljon kehuttu moottori. Pyörän oma akku on 360 wattituntinen ja siihen saa sitten tuon, oliko tämä 150 tämä lisäakku, niin kuin myöskin tuohon maantieversioon. Tämä TQ:n käyttöpaneeli on aika monipuolinen, vaikka tämä on yksinkertainen ja yksi nappi vaan käytössä, niin esimerkiksi tämä yksi moodi näyttää sen, että paljonko tulee niin kuin polkemista watteja ja paljonko sähkömoottorilta, niin tätä on hauska seurata, varsinkin just siinä vaiheessa, kun virittää sitä suhdetta, että kuinka paljon se avustusta milloinkin lykkää. Että sitten taas tässä Maalessa on enemmän tämmöinen perinteinen, että eri väreillä näytetään avustustasot ja se palakin koko sitten näyttää sen akun varaustason. Tämä tulee vakionaas Valve G1 50-millisellä gravelirenkailla, mutta mulla on ollut tässä tämmöiset siltä väliltä olevat renkaat nyt, kun on asfalttilenkkiä ajettu. Ja tämän kunniaksi on kyllä sanottava, että tuo käyttäytyminen tuolta moottorilta on kyllä erittäin luontavaa, että sä et niin kuin oikeastaan edes tajua, koska se tuottaa ja milloinkaan ja kuinka paljon. Tämän TQ-moottorin erikoisuushan on tämä tämmöinen alennusvaihteisto tai tapa, joten se on toteutettu tämmöisellä, se HPR tulee sanoista Harmonic Pin Ring. Eli se on tämmöinen epäkesko sisäkkäin olevat niin kuin hammaskehät, joka hoitaa tavallaan sen alennusvaihteiston homman, joka sitten on auttanut tähän muun muassa, että se on näin pieni ja kevyt. Ja on myöskin käytännössä äänetön. Ensimmäinen oikeastaan semmoinen sähköpyörä, mikä ei juuri äännä. Ihan siis isoimmilla avustuksilla, jos kokeilee, niin silloin kuulee jotain, mutta hämmästyttävän hiljainen.
tehdasasetukset tässäkin oli vähän niin kuin semmoiset, että vähän liikaa tuppasi sitä sähköä syömään, että mä ensimmäinen lenkki mä ajoin 60 lenkki tuonne San Marinoon, nousumetriä joku 800. Niin kun mä pääsin sinne puolen lenkkiä, niin akku oli niin vähissä, että mun täytyy ladata se appi ja säätää niitä avustustasoja pienemmälle, joka on ihan ok siis niin kuin ajomielessä. Mutta että se tehdasasetusten matalinkin se ekoasetus niin antoi aika paljon avustusta, joka tarkoitti sitä, että se akku ei kovin pitkälle pötki. Eli mä laskin niitä kaikkia avustustasoja selvästi alaspäin ja pikkasen nostin sitä reagointinopeutta, joka oli jostain syystä siellä niin kuin kaikki hitaimmalla. Niin sitten tämä rupesi käyttäytyä niin kuin pitää ja sillä pystyy ajamaan niin järkevän mittaisia lenkkejä. Yksi outo juttu tässä T6 on mun mielestä, kun me laitetaan avustustaso 1, 2, 3, niin sitten kun mä väännän seuraavan kerran, niin se tuleekin takaisin 2, 1 ja 0. Eli jos mulla esimerkiksi on avustustaso 2, enkä mä muista, että onko menossa sekvenssissä ylöspäin vai alaspäin, ja tulee vaikka mäki vastaan, niin jos mä haluan isompaa avustusta, niin tällä kertaa se menee päälle painamalla kerran. Mutta jos mä oonkin menossa sekvenssissä alaspäin, niin mun täytyy käydä täältä 0 avustuksen kautta ja painella tarpeeksi monta kertaa, että saadaan tää täysavustus päälle. Ja se on niin kuin täysin eri logiikka kuin muilla moottorivalmistajilla, muun muassa tuossa maalessa, että se sekvenssi menee vaan 0, 1, 2, 3, 0, 1, 2, 3. Painoitella on 13,5 kiloa, joka on pari kiloa enemmän kuin tuolla maantievehkeellä ja sen kyllä huomaa, että tämä ei niin kuin, sanotaan, että ilman sähköjä, niin tämä ei ole mukava ajaa. Sen sijaan tuo maantiepyörä menee ihan täydestä ilman sähköjäkin. Eli tuossa eilen kun tuolla ajoin, niin ajonkin sillä lailla, että tasamaa-osuudet mentiin vallan ilman sähköjä ja sitten vasta kun tuli korkeuseroja, niin otin sähkön ylipäätään mukaan. Mutta tällä täytyy niin kuin melkein olla tällä gravelipyörällä niin koko ajan jonkinnäköinen avustus. Että mä oon siitä ekostani pistänyt puolet pois suunnilleen, niin se on niin kuin hyvä semmoinen yleisavustus ja sitten pistää lisää tehoa, jos alkaa niin kuin tulee korkeuseroja enemmän. Sen painon lisäksi niin totta kai tuolla rengastuksellakin on jonkinnäköinen rooli siinä, että kuinka se pyörä rullaa. Mutta yhteenvetona niin fiksusti tehtyjä ratkaisuja molemmissa pyörissä. Ja toi maantiepyörä, se on sen verran kevyt ja rullaava pyörä, että sä pystyt ilman sähköjäkin sillä ajaan, mutta voit sitten panostaa sillä sähköllä niihin kohtiin, kun tarvitsee. Eikä sä pysty sitä koko lenkin aikana käyttämään, jos sä oot yli 50 lenkkiä, meinaat ajaa vähänkin korkeuseroja, niin ei sitä sähköä voi olla koko aika päällä. Sitten tämä graveli, taas tämä TQ-ratkaisu, niin on kyllä ehdottoman hieno niin kuin teknisesti toteutettu. Että sä et juurikaan tiedä ajavassa sähköavustajalla, paitsi siitä, että se on vähän niin kuin kevyempää kuin normaalisti. Mutta siinä tosiaan tarvitsee mun mielestä olla niin kuin jonkinnäköinen avustustaso, että se olisi niin kuin normaalin pyörän tuntunen ajaa, mutta ne tehdasasetukset on liian rajuja, että niitä täytyy sitten vähän viritellä, mutta se appi on varsin sivistynyt kyllä ja sillä pystyy sitä sitten säätelemään. Eli varmaan kummassakin pyörässä optimiratkaisut siihen käyttötarkoitukseen, mihinkä ne on ajateltu. Mitä itse tuumat, kuuluuko sähkö maantiepyörään vai ei? Kirjoittele tähän videon kommentteihin ja nähdään taas ensi viikolla. Moi moi! Niinhän se menee tämmöisellä pyörällä, että se mitä ylämäessä voittaa, niin se joutuu sen tasamalla suunnilleen maksamaan takaisin. Jos sulla on itselle kokemuksia tämän sorttisista pyöristä ja noista moottoriratkaisusta, niin kirjoittele ihmeessä kommentteihin. Kaikki tässäkin näkyvät kuskit ajelee sähköavusteisella pyörällä.